akkuhuolto alkaa. T-koneen akku, eli Kinoxin koneen akku. Siinä on sitten vara-akku ja kapasiteetti ei ole ihan sama, mutta ei mitään, niin homma tässä käynnistymässä pikkuhiljaa. Pikkuhiljalleen, joo. No niin, homma jatkuu. Tässä vittailtiin pari akkujen yhteisjännitettä. Se on 3.73, se tekee jotain 1.8 volttia. Ja totesin vaan, että tässä on mulla tämmönen akku kuin 3 volttia ja 0.84, vähän vajaampi. Ikäväksi todesin, että akkujen jännite ei ole sama näköjään. Tuo on 3 voltin akku ja toinen on 1.8, ehkä 2 voltin akku. Täällä lukee, että pitää olla yhteisöntä 11.1. Niin sehän tekee kun 3.74 kertaa 3 tekee 11.22. Siellä on joku semmonen siinä paikkeilla, että 3 lasketaan sitten yhteisöntä. Siinä on vähän semmonen hullu jännite, täytyy pistää yksi huono. Ja kun antaa yhtään tääkin tinä kiinni tuohon. Pikkusen on tämmönen saatana. Ottaa. Voittaa. No, tarpeeksi lämpöä. Se on tärkeintä. Noin. Sitten toi 3 voltin toi parempi puoli tonne puolelle aistinpiireihin ynnä muuta. Niin sanottua, esitinausta. Kappaleisiin. Jaahas. Katsotaan kuinka tästä selviydytään. Paljon lämpöä. Noin. Rupessa sormiakin polttaa, 50 wattinen kulvi. Perskeles. No siinä. Noin.
Näin päin oli tuote, kyllä. Muistaakseni. Se on siinä. Kompensateet ihan siinä ei ihan sama, mutta pääasiat on, mulla riittää toimii. Joo. Tää just noin. Saada tinat tuon takaisin toimille, saada tolle paristojännitteelle yhdistettyä. Katsotaan miten me sen teemme. Laitammeko siihen johdot vai? Ja siinä aloitetaan tuota tietenkin. Määritellään paikka, ettei jää lyhyeksi sitten johto. Tämä on varmaan johto ja johdolla joudun jatkamaan sitä. Täällä oli tämmöiset jalat ja täältä puuttuu ne, niin tuu varmaan johtoja taas pätkiä ja tässä täällä katsoa miten menee. Toivottavasti ei ole toisa rikki. No kyllä toikin näytti ihan 0-0-0. 0-0-0. Kyllä, nollaa näyttää. Nolla! Kattokaa saatana, niin. Yksi nolla, kiva olla saatana. Ei mitään. Ei sitten niinku, ei kristin sieluka. Tämmöten vois heittää juhannuskokkoon sitten. Ei minkäänlaista henkeä. Ja akujännettä pitäisi olla noin 11,1 volttia. Mä en tiedä pitääkö enää tuolla paikassa 400 milliampeen tuntia, kun tässä on noin. Siinä on yksi huonompi ja yksi hyvä. Ja huonompi vähän kun latautuu, niin päästään ehkä siihen lopulliseen ihanne tulokseen. Mites vittu tää jalka nyt menee näin. Ja me saadaan nyt akun jännitteeksi, mitä me saamme. 10 volttia, aika lähelle päästiin. Kyllä se varmaan sillä käymään jo lähtee. Jumalauttaa, 10 volttia. 10 volttia! Jaahas. Sulla nyt perkele. Noin. Puhallusta. Toi tarvii vähän lisää tinaa. Noin. Vittu kun mä en osaa vasemmalla kädellä tinata sitten, saatana. On niinku saatana. No se väärinpäin hakkaa vittu, ei vielä niin saatana niin onnetonta. Pitäis vähän enemmän reenata kyllä. Vasurilla vetää, joo. Sitten seuraavaksi näitä ruvetaan katselemaan. Tyyliin tälläin. Tohon. Ja tonne. Vähän jää lyhkosella jotenkin. Mutta. Se on suht. Kohdallaan kun on tämmönen klipare. Perkele!
eikä mä noita rupea leikkelemään. No, se on. Joo. Vaihe 2. Vaihe 3 on dynaaminen tonne ja vaihe 3 on koko ja no kannettava kiinni. Ja pikaliimaa väliin. Siitä se. Pikku hiljaa. Hahvottuu. Kyllä se vilkkuu. Jaahas, vuoden tuntia mennyt. Ja katsotaan, onko tässä mitään henkeä. Parempihan olisi, kun olisi alkuperäiset akut. Irrotamme latauspistokkeen. Ruvemme koneen käymään, jos lähtee. Hiirensytty valo. Joo. Vähän piiputtaa. Joo. Käynnistyy. Yes. Toimii. Katsotaan elpivätkö sitten lisää. Näihin kuvia tunnelmiin. Ei, tää on kummosempi. Joo, siinä se nyt sitten olisi. Mitäs sitten?